Morjesta. Viimeinkin tuli Amerikan paketti. Oliko se melkein 2 kuukautta piti odottaa. Nyt täällä pitäisi olla se tämä pieni osa, joka liittyy ton räppikaton avaamiseen. Tässä on näitä rajakytkimiä pari, joita mä silloin muutama video sitten tutkin ja mä silloin tulkittiin, että se on tässä se vika. Niin nyt sitten nähdään, että jospa se tällä tulisi kuntoon. Mä alan täältä kaivaa esille sen liittymän. Mä en nyt sitä viiti kuvata, kun tuli silloin pari videoa sitten se kuvattu. Mäpä nappaan tuolta se vanhan esille. Siinäpä se nyt ois. Eli tämä täältä pitäisi saada irti. Yllättäen ei tuossa paketissa tullut näitä pinnejä, millä tää on kiinni. Ja nämä on aika heikot täältä, että pääs nämä sen verran ehyenä irti, että vielä joskus ne takaisin. No niin, nyt mä sain jykerrettyä nuo pinnit tuolta irti ja sitten lähtee tämä vanha palikka tuohon ja sitten otetaan täältä uusi palikka tilalle. No niin, nyt on nuo aikamoisen taistelun jälkeen nuo pinnit tuolla ja tää nyt näyttäisi pysyvän paikallaan tää palikka tässä, mutta jospa se vielä kestäisi siellä. Täältä päin tulee kuitenkin, kun täällä on se kytki, niin se painaa niin noita pinnejä vastaan, niin niiden täytyisi pysyä tuossa. Sitten lähdemme autoon kokeilemaan, miten se toimii. Sitten ei muuta kuin väkertää se tänne paikalle. Tuolla on nuo 3 piuhaa, mihin se kiinnittyy. Sielläpä se nyt olisi. Sitten ei muuta kuin testaa. Auki. Nyt aukesi ikkunat. Sitten katto. Lamiskuukkeli. Ja edelleenkään mitään ei tapahdu. Kuinkas muuten? Ei tullut sillä kuntoon. Harmituksen määrää, voi. Näytti, että ei ollut vikaa siinä mikrokytkimessä. Ankaran pettymyksen jälkeen pitää alkaa taas tutkia vähän lisää. Tässä joutuu aika paljon käyttämään noita virtoja päällä tai pitää virtoja päällä. Alkaa olla jo kylmät kelit. Menee akku varmaan huonoksi, niin pistin tommosen ylläpitolaturin tuohon tuuppaamaan virtasta, että ei menisi akku tyhjäksi. Sitten ei auta muuta kuin alkaa tutkimaan asiaa. Ja mä tuolta netistä kattelin, niin tämähän on semmonen jumppaushomma, että tuon pystyy pakottamaan tuon katon auki sillä, että laittaa tonne, missä on sen katon ohjauksen rele, tuolla sulake- tai releboksissa. Niin sinne kun laittaa hyppylangat tiettyihin kohtiin, niin sitten tämä pitäisi pystyä pakottamaan niin kuin auki sillä, että se ohittaa ne rajakytkymet ja muut. Niin siinä ainakin näkee, että onko se mekanismi ja sähkömoottori kunnossa, mikä tuota kattoa ohjaa. Mä meinasin nyt kokeilla sen. Ja se releboksi on täällä. Se on tuolla noin. Täällä on tämä katon ohjausrele. Lähtee tällainen auki, niin kuin ollaan otettu se tuossa muutaman kerran jo. Sitten tuolla on tuo kanta tuolle relelle ja sinne kun laittaa tiettyihin kohtiin hyppylangat, niin se katon pitäisi lähteä auki. Netistä löysin ton katon ohjausreleen tämmösen kuvan, missä näkyy, että mikä on mikäkin ja sieltä löytyy myös ohje, että miten sen pystyy pakottaa auki. Eli kun laittaa hyppylangan tuosta 2.2 2.7 eli tälle välille ja toisen hyppylangan täältä 2.5 tänne 2.3, niin sitten pitäisi alkaa auki tuon katon ja sitten se pitäisi saada kiinni myös pakotettua, jos se ei toimi, niin sitten se menee sillä, että kun laittaa ton 2.5 ja 2.2 välille ja sitten 2.7 ja 2.3 välille, niin tämä pitäisi sitten mennä kiinni. Tuolla näkyy nuo, eli 2.3 terminaal 30, 2.2 terminaal 31, mitä ikinä tarkoittaakaan, mutta sitten tuo 2.5 on Open Convertible Top moottori, eli se avausmoottori tai aukipäin pakotettaa sitä moottoria, ja sitten tuo 2.7, niin se on Close Convertible Toppi. Eli näin se pitäisi saada. Ja mä alan nyt sitä kokeilemaan, että jos mä saisin tolleen pakottamalla sen. Pääsis tutkimaan sitä, että onko se vika täällä.
tämän kannen alla. Eli kun tuo katto laskostuu, niin tästä nousee tämä pelti ja tuo katto laskostuu sinne alle. Ja täällä on yksi rajakytkin, mikä pitää olla tietyssä asennossa, että tuo katto voi liikkua. Ja jos se ei ole, niin sitten se ei liiku. Ja kun siihen ei oikein pääse mitenkään muuten käsiksi, kun saamalla ton katon auki, niin se on ollut nyt tässä ongelma, että kun ei ole pystynyt tuota liikuttaa, niin ei päässyt tarkistamaan tuota rajakytkintä. Mä epäilen, että jossakin noista rajakytkimistä se täytyy se vika olla, että kun mun mielestä ne kaikki ohjaussignaalit ja muut tulee tonne oikein ja kun nappia painaa, niin se relee naksahtaa, eli se vetää tuolla. Ja eli kun sais vaan tän auki ja pääsisi tonne kokeilemaan, niin voitais päästä ehkä eteenpäin. Niin mä alan nyt virittelen tonne ne hyppylangat. Ensin pitää ottaa näitä ikkunoita pikkusen alaspäin, ettei rikota noita ikkunoita laskettua pikkusen. Noin. Ja tuolta ikkunaa kans, niin nyt on tuo. Ja sitten tää katto pitää tietenkin vapauttaa täältä tää mekaaninen lukko, mikä pitää tuota katon yläreunaa kiinni, ettei sieltä vastaa sitten kun lähdetään pakottaan auki. Niin mä lähden nyt virittämään niitä hyppylankoja tonne sen kuvan mukaisesti. Ja sieltä nyt on aika mahdottoman hankala kuvata, niin mä laitan tän kameran tähän. Eli ainakin tuo moottori toimii oikein, koska tää nyt suostuu liikkumaan. Tämä nyt nousi täältä. Täällä on se rajakytkin, minkä kerroin, että tämän pitää toimia, jotta tuo voi liikkua. Ja ei mä ainakaan nyt äkkiseltään tästä. Tää naksahtaa ihan oikein. Eikä tässä näy päälle päinkään mitään. Tuo vipu on ihan ok. Sitten yksi rajakytkin, mikä tässä vielä on. Ja se on tämän pilarin täällä. Ne on erittäin hankala nähdä tonne. Tän pilarin tai tän muovin takana, mikä tässä on. Kylläpä onkin hankala tonne päästä. Tätä pitäisi varmaan purkaa tätä kattosysteemiä. Pikkusen on nihkiä paikka. Se ei varmaan lähde, on pakko ottaa tämä tästä irti, jos sinne aikoo päästä käsiksi. Ja mitä mä kattelin netistä, niin tuo on aika työläs irrotettava. Tai kyllä se lähtee, mutta sinun pitää käyttää kovasti voimaa. Ja sitten se on semmoisella muoviklipseillä ja nyt alkaa olla kohta mittari nollassa. Niin vähän hirvittää, että menee sieltä sinne väkäiset rikki, ettei se sitä sitten saa pysymään sinne enää kiinni, jos tuo lähtee hajottaa. Niin pitää nyt kokeilla ensin keskittyä tuohon. Käyttää vaikka tuo muovisuoja tosta irti. Tämä muovikotelo, mikä tässä on. Niin paljon tulee tuota valoa tuolta, ettei oikein tahon näkyä tuossa. Tämä muovikotelo tästä irti ja sitten katsoa tämän, että ne johot, mitkä tuolle menee, käyttää liittymät irti, ettei ne on mitään hapettunut tai sitten, että siellä on kunnon kontakti. Ettei se ainakaan semmosesta olisi kiinni. Tää nyt tällainen kylmä, niin mä pikkusen puhallan tuota hiusten kuivalla tuota koteloa ennen kuin mä irrotan, ettei se menisi halaki, niin mä palaan nyt tekemään sen. No niin, nyt se suoja on sieltä auki. Mä laitan tuohon tommosen kankaan, että kun joutuu noijaan tässä, ettei turmele tuota maalipintaa. Täällä on nyt tämä liitin tossa, se on irti. Ja tää tuolta menee 4 johtoa, mun mielestä tuo keltainen ja sininen, ne menee tuonne liittymelle, mikä näkyy tuolla välissä. Varmaan kameralle kovin hyvin näy. Mut kuitenkin ne näyttäisi, että ne liittymille menevät johot on ihan, tai ei liittymille, tuolle rajakytkimille menevät johot on ihan kunnossa. Tää naksahtaa. Tuolla on tämmönen jousi, joka palauttaa tuon. Se toimii ihan oikein. Tämä enempää arvoa lähteä purkaan. Ainakin niin kuin päällisin puolin tää näyttää ihan. Ja nuo johot on tuolla kiinni. Niitä ravisteleekin, niin ei heilu mihinkään. Tuolta rajakytkimen päästä ne on niinku valettu tommoseen elementtiin, että niitä ei saa tuolta irti. Sitten tää oven katon mekanismi toimii sillä lailla, tai siellä on tuolla tommonen liukukisko, mitä pitkin siellä kulkee semmonen rulla. Tuolla sivussa näkyy tommonen liukukisko, niin luin netistä, että ne joskus jumittaa, niin mä rasvasin samalla ne molemmin puolin, ettei ainakaan mitään semmoista mekaanista jumia ois. Eikä tässä nyt semmoista näykään, että siellä on joku sähköliityn, mikä ei välillä saa kosketusta, niin mä vähän aikaa rassaan noita liittimiä ja kokeillaan sitten uudestaan.
Nyt on käytetty tuota liitintä auki ja tuo liitin mikä on tuolla takana, niin se ei tosiaan siellä ei ole liitintä, vaan se on valettu nuo johot suoraan ton rajakytkimen sisään, eli sitä ei saa niinku purettua. Eli siellä ei voi sinne, ne menee nuo johot. Ja tätä liitintä mä oon nyt käyttänyt useamman kerran auki ja nämä johot, mitkä siihen menee, niin ne on ihan tukevasti. Ja eikä näy missään, että olisi johossa mitään nirhaumaa tai että olisi johon suoja rikki. Niin ei mä muuta kuin laitan tuon kassaan ja kokeillaan taas uudestaan. Nyt on suoja takaisin paikallaan ja mä taas pakotan tän sieltä jumppilangalla takaisin kiinni tän oven ja aina mä sanon oven tuon katon ja kokeillaan taas jos jotta se auttaisi. Ja jälleen on rele siellä paikallaan ja katto on nyt pakotettuna kiinni ja käkkäri käytetään, että se rele siellä naksahtaa ja sitten laitetaan tuo auki ja taas kokeillaan. Ja ei vaan. Ei mitään muutosta mihinkään. Voi. Laitoin auton käymään ja käytin kerran käkkäriä vielä pois ja sitten ei ole todellista. Nyt se aukeaa tuosta napista. Mikä ihme tällä on? Oliko siellä kuitenkin joku kosketushäiriö siellä rajakytkimessä, mutta hyvä, että toimii, mutta ei ole vieläkään ihan varma, että mikä siihen nyt auttaa. Kokeillaan nyt vielä, että sitä tuohon viereen kuvaamaan, niin näkyy kameralla paremmin ja kokeillaan vielä, että vieläkö se suostuu menee napista kiinni. Suostuhan se. Mä alan itse epäilemään melkein kaikista eniten, että se on se rele, joka on tuolla, mikä ohjaa tuota koko kattohommaa, että siinä on joku kosketushäiriö. Nyt kun mä oon käyttänyt sitä monta kertaa irti ja laittanut takaisin, ja että se on siitä kiinni, koska kun mä laitoin ton kiinni, sen rajakytkymen ja pistin ne takaisin, mitä mä olin rassannut, niin sit kun mä painoin eka kerran, niin se ei lähtenyt auto. Voiko se olla niin, että tää auto pitää olla oikeasti käynnissä, että suostuu liikkumaan, kun mun mielestä mä oon aikaisemmin liikuttanut sitä sillä lailla, että se on pelkät virrat päällä, mutta kokeillaan nyt vielä, että sammutetaan ja annetaan olla pelkät virrat päällä ja kokeillaan, että lähteekö se sitten. Paitsi nyt tuolla taas pallaa tuo, että katto on auki, vaikka se ei oo auki. Ja mun mielestä sen ei kuulus pallaa. Joku siinä taas nyt on väärin. Kokeillaan aukastaan tämä taas. Ikkunat auki ja ton pienen matka. Ja kokeillaan lähteekö se nyt auki. Lähtee. Käytetään ihan tuolla. Noin. Niin kauan kun liikkuu, niin painetaan nappia. Ja sitten kiinni. Ja lähti tulemaan. Noin, nyt kettiin niin kauan kun ääni kuuluu. No nyt se sammu se. Oliko se sitten, että mä en painanut sitä, että sitä ei vaan painettu tarpeeksi pitkälle, että se jää niinku pikkusen vajaaksi, koska nyt se sammu se tuolta se, että katto auki. Merkkivalo. Ikkunat meni kiinni. Ja kokeillaan nyt vielä ilman, että sillä että auto on pelkästään, että on virrat päällä, että se ei ole käynnissä. Avataan taas tämä. Noin. Ja kyllä se ainakin nyt ikkunat lähti tolleen. No niin, nyt on pelkät virrat päällä. Salpaa auki. Ja nyt auto ei ole käynnissä, mutta virrat päällä ja kokeillaan lähteekö. Ja lähteehän se. No, nyt se toimii.
Mä oon tuon rajakytkimen tuohon vaihtanut. Mä oon tuon takana olevan rajakytkimen nyt rassannut ja niitä liittimiä räpeilöinyt. Mä oon käyttänyt tuota releittä monta kertaa auki ja kiinni. Ja nyt se toimii. Siellä oli joku kosketushäiriö. Ja nyt laitetaan napista kiinni. Ja niin kauan kun ääni kuuluu, noin. Ja nyt sammu tuolta tuo valo, että katto auki, mikä on tähän asti melkein aina palanut. Eli se pitää painaa tuo ihan niin kauan kun se menee, niin pitkään ainakin, niin se sitten sammuttaa tuolta se, eli se saavuttaa joku näistä rajakytkimistä sitten. Joko tämä, tai siellä takana, tai sitten tuossa P-pilarin, eli tuossa kuskin selän takana oleva rajakytki saavuttaa. Kaikkien pitää saavuttaa se, että se tajuaa, että se on kiinni. Mutta nyt se tuntuisi toimiva. No, hyvä. Ainakin tietää, että tuo mekanismi tosiaan toimii ja sähköisesti se on kunnossa, että jos siihen taas tulee vikaa myöhemmin, niin käyttää tuota relettä auki ja rassaa. Ja mikään ei ole niin mekaanisesti ainakaan rikki, no sähköosatkin toimii ja johot on kiinni, että siellä oli vaan nyt joku huono kosketus. Ja toivotaan nyt, että se jatkossa pelaa. Ihan hyvä fiilis, että se nyt alkoi toimia. Toivottavasti se toimii vielä keväällä, kun tää talven nyt tässä seisoo. Ei mitään, tämmönen tällä kertaa. Ei muuta kuin seuraavan kertaa, se on moro.